Nyt eräs suomalainen lapsikaupan uhri lähettää viestin tälle korruptiolle ja erityisesti vapaamuurareille, jotka on ihan säälimättömiä, rikollisia, täysin sieluttomia tässä maassa. Ja Suomen alamaailmalle ja poliisille. Mä en ole ollut aikaisemmin tietoinen, että Suomessa on aika lailla samanlainen systeemi kuin täällä. Että kaupungissa on se varjopuoli, ja jolla on sitten se power and authority. Kuitenkin te saisitte kaikki hävetä. Te olette häpeä ihmiskunnalle. Te tuette ihmiskauppaa, lapsikauppaa, mut kaupattiin ihan vastasyntyneenä. Hävetkää. Jokainen teistä, joka on ottanut muhun yhteyttä strategisesti viime aikoina, ollut mukana mun äidin juonessa ja saada mut mielisairaalaan. Ja minkä takia? No sen takia, että Suomen elokuva-ala saisi rahaa. Koko sit saa siitä rahaa. Masonit saa siitä rahaa. Mä oon niin pettynyt. Jokainen ihminen, ketä mä oon tuntenut, jopa mun läheiset ystävät, jokainen työpaikka, missä mä oon ollut töissä. Mä oon ollut teidän omistusasia, teidän asset. Ja mua on kohdeltu niin huonosti. Kaikki ystävät on ollut fake. Mennyt sit omaan sinne, mennyt kertomaan juoroja sinne teidän kulttikerhoon ja puhunut paskaa selän takana. Ja miten te olette pystynyt tekemään niin, että mä en saa apua viranomaisilta, kun mulla on hengenhätä. Sama kuin täällä. Puolet poliiseista on Masoneita. Suomessa on ihan sama. Mä oon niin pettynyt. Ja te olette kaikki sekaantuneita tähän rikokseen, mikä on tällä hetkellä käynnissä. Olette. Joka ikinen teistä. Tämä viesti on Suomen vapaamuurareille. Suomi on tosiaan maa, joka käy verovaroilla 1,5 miljardin huostaanotta lapsikauppaa. Ja tämä tyttö on selvästi uhri, ollut yksi heistä. Erittäin rohkea, että hän tulee näin esiin ja kertoo, millainen assetti hän on. Ja hän samalla nyt paljastaa, että meidän valtion ylinjohto, just näitä vapaamuurareita, Oddfellows, ne on tämmöistä niinku saastaa, tämmöistä niinku täysin parasiittimaisia, sieluttomia olioita, jotka on niinku Suomen korruption ydin. Ne on levittäytynyt tänne hallintoon, poliisiin, oikeuteen, politiikkaan, erityisesti sinne lapsen asioihin, lastensuojeluun, huosta-alalle. Niin tämä on se Suomen todellisuus. Tämä oli kaikki ihan totta. Tässä on yksi katkera uhri. Ei hän ole siis katkera, vaan hän on oikeutetusti vihainen, anteeksi. Ja näitä tapauksia on tuhansia ja tuhansia sinun verovaroillasi. Ja samalla lailla nyt Suomella on tosipaikat edessä, että meidän valtiojohto vehkeilee vieraan vallan kanssa, joka lähettelee droneja tänne ja siis uskomatonta. Ja ne on pommilastissa ja nämä selittää yhä, että ne saa kyllä kulkea Suomen tästä ohi tai yli Venäjälle. Se kuvitella tämmöistä sielutonta, satanistista, korruptoitunutta rikollista porukkaa Suomen johto täynnä. Kommentoi rohkeasti, jaetaan tätäkin. Me pitää nyt ruveta heräämään. Jenkeissä, Ranskassa, Britanniassa, Italiassa, Espanjassa, joka puolella muualla ihmiset lähtisivät tuonne kaduille. Ja samalla vähän kiihkeämmällä puheenrytmillä kuin nyt. Ihmiset on muualla aina muuttanut sen vallan, kun se korruptoituu. Mä puhun hitaasti siksi, että suomalainen, joka on hidasälyinen ja vaikeasti sytytettävä, että te ymmärtäisitte, miten vakavassa paikassa tämä maa on. Että te ymmärtäisitte, miten meidän verovaroja on käytetty pahuuteen, rikoksiin, lapsikauppaan. Mä toistan, Suomi käy lapsikauppaa sinun verovaroillasi. Lapset otetaan väkisin pois väärillä perusteella. Agitoidaan, lavastetaan se vanhemmat ja otetaan se lapsi pois. Ja samalla lailla täällä on myös tuhottu perheitä vieraannuttamalla,
heitetään se isä pois, joka olisi se vahvempi. Ja se on semmoista, se on pahuutta, feminismiä, toksista, pridea ja vokea. Se on pahuutta. Mutta nyt jakamaan kaikkia kommentoikaa. Kommentoikaa vaikka, että hirveitä kamalaa, en tajuu, mitä vaan. Moro moro.